Näin. Henri Bergman 919 on kilpailunumero ja Lynx Racing 906 lähtöaika. Kuskeista liikkeelle Henri Bergman. Takavuosina joku lähes puolestikin paljon melkein jättämään liekin kesken, mutta toivotaan, että tänään päästään historialuokassakin hyvällä prosessilla maaliin. Yhteensä 257,5 on kilpailumassa tänään. Ja EK1 on Paltekin nimikko EK. EK2 Matti Kelloniemi on ja EK4 Mestarin Kiavarin nimikko EK. Ja ihan aika, jolloin tänne ensimmäisiä kelkkoja odotetaan, on noin 1:30 tänään iltapäivällä. Eli noin 1:30 iltapäivällä ensimmäiset todennäköisesti historic-luokan kuskit saapuvat maaliin. Täällä tosiaan tullaan aika pitkänkin matkan takaa nauttimaan Kemijärven kaksipäiväisestä hienosta Giantista, ja tämä on ikimuistoinen kokemus joka kerta kun liikkeelle lähdetään. 988 Jari Tikkanen Kemijärven moottorikerho Polaris Pro X:llä lähtee liikkeelle puolen minuutin kuluttua. Ja sitten näitä uuden kerhon edustajia, Mauri Kontiosalo. Ajauksesta Nettiradiosta pitäisi päästä kuuntelemaan tämän päivän tapahtumia. Ja reaaliaikainen tulospalvelu toimii. Linkki löytyy www.giant.fi. Ja nyt sitten lähti Aleksi Koivisto liikkeelle. Historic-luokan toiseksi viimeinen osallistuja, ja huomenna sitten nämä lähtöpaikat käydään niin, että Jukka Kurikka lähtee historic-luokan toisena kisakuljettajana liikkeelle. Hannu Saari 989 lähtee metsästämään 17 saman luokan kuskia. Hänen aikansa on 9.17. Kohta on kulunut 17 minuuttia siitä, kun Heikki Häyrinen lähti liikkeelle, ja hän on ihan näillä hetkillä siellä ensimmäisellä EK:lla jo avaamassa sitten tietä muille. On Saku Niskasen kilpailunumerohan tulee Iisalmesta. Matilasamu.fi on ensimmäinen kielto. On kehittynyt kuljettajana. Ja sitten Pro-luokat ovat tulevaisuuden juttu. Sämennura 1 2016, SM Sprintin 1 2017, joten vakuuttavat tuoreet näytöt on naisella. Maaliin saakka tavoitteena ajaa lujaa, mutta hajottamatta kelkkaa ja kuskia ainakaan paljon, eli pieniä mustelmia saa tulla, mutta toivotaan, että kelkka ja nainen pysyvät täysin ehjänä. Ja kolmatta Giantin voittoa lähdetään hakemaan, ja ennen Kati Kolehmaisen on todettu Kati Pätsi
Matti-Pätsin puoliso lähtee näin liikkeelle ja huiskuttaa sinne taustavoimille. Nyt lähdetään hakemaan kolmatta Giantin voittoa. Näin ruutulippu heilahtaa ja Susanna Kumpula matkaan. Aika kirpeä pakkaskeli tuli, vaikkei monta astetta pakkasta olekaan, niin kostea ilma ja hieman tuulen virettä, joten ihan vaativissa olosuhteissa lähtee liikkeelle myös Jonna Simontaival. Siilijärven Vesa on kerhon nimi, kotipaikka Kuopio. Viime vuoden Giantin kakkonen